Moi! Okei, jos sä tulit tähän videoon, niin sulla ei luultavasti ole mitään hajua, mitä mä aion just sanoa. Mieti oikeesti sitä, että sä olet sinä. Sä olet vittu sinä. Kukaan tässä maailmassa ei ole samanlainen kuin sä. Ja vaikka se näyttäisi samalta, sillä ei olisi samanlaista persoonaa kuin sulla. Niin mieti kuinka ainutlaatuinen sä oot. Niinku oikeesti silleen, kun lähtee miettimään. Sen takia, että sä oot täällä, niin joku on oppinut sun takia jotain juttuja, mitä ne olisi oppinut esimerkiksi muilta. Niinku sä oot se juttu. Sä olet se juttu. Ja kukaan ei legit näytä niinku ihan 100% samalta kuin sä. Niinku ihan 100%. Jos se ei ole muuta verrattavaa, niin sähän oot niinku kaunein sä, mitä sä oot. Se osaa tehdä toi jutun paljon paremmin kuin mä. Mut me ollaan siinä molemmat hyviä, me vaan tehdään se eri lailla. Joten älä vertaile ittees muihin, koska te ette ole sama ihminen. Tai niinku what the fuck, kenelle sä tätä elämää oikein elät? Niinku se oli mitä mun piti nyt sanoa sulle tässä hetkessä. Et niinku you're the bitch, tää on tarjottu kaikille. Niinku you can fucking do it. Yes. Okei, jos sulla ehtii unohtua tässä välissä, niin mä en tiedä mitä muuta mä voin sanoa sulle, kun vaan, että niinku, sä oot sun elämässä niinku päähenkilö. Muista se. Hyvää päivän jatkoa ja kauniita päiviä ja unia. Milloin sä katotkaan tää?